No niin, tähän jäätiin viime kerralla tähän spottiin ja tosiaan 10 suitti ollaan flätätty tuolla ja sitten eristettiin tämä paisti tällä 10 offarilla ja flopataan nyt ihan semmonen käsi, että tuosta positiosta tuun toki aina pettaamaan turnilla sitten päätetään, että painetaanko toinen piippu vai sitten aletaanko pot kontrollaamaan tuosta, että joku jätkäkymppi on silleen vähän valuetaan käsi, että monesti aina riippuu mikä kortti turnille tulee, että sökötetäänkö perästä vai mitä tekisin tuolla. Mut hakisin reipasta niin raisea tuohon floppiin, mutta täällä tää tsuppi tulee tosiaan mineillä kylkeen, niin toivottavasti kippailen pois. Eipä tossa nyt hirveästi, jos käessä jotain haluaisi tehdä, niin flättää ja kun pöydässä ei ole yhtään vetoa, niin vähän näyttää siltä, että ollaan biitissä. Tossa ei showdownin pääse käytännössä mitenkään muuten, kun sitä stackkääntyy ja kumminkin vihulla on preflopilta niin 74 BP:tä takana, niin jos painan tuohon soven, niin tuo on kyllä aika spevvi-peli. Päästetään irti toki tuosta hanskasta, että tää 10 hanska on mennyt vähän ohi. Taisin painaa tuossa toisen piipun tuossa niin turnilla, joka on aika lailla tosi tarpeeton peli. Vastustajalla on tuossa käytännössä aina akka X, mutta se saattaa ottaa jonkun turnin herokooli jollakin 8 parilla, 7 parilla, joka me piitataan nyt riverillä, että meillä on tosi ohkasta showdown-valueta, mutta tässä nyt riverillä on selkeä, että akka ei mene ikinä pakkaan, niin koska paremmat ei kippaa ja huonommat ei anna valueta, niin sökö on tuossa sitten paras, mutta tavallaan niin aggressiolla maalattiin itsemme nurkkaan. Tääkin on sitä huonoa peliä. Session tappiot selittyy ihan niin omalla huonolla pelillä. Tuossa just tankkaa, että painetaanko riveri totaali överi bluffi vai mikä on homman nimi, että tässä välttää tuommoisia tilanteita. Siellä on 8 pareille oikein hyvä floppi. Kutaarit antaa, värivedot antaa valueta, mutta tällä kertaa ei saatu chuppyltä mitään. Ja siellähän se akka jatka otti sökömaksua, mutta ei sitä toki päässyt tekemään. Täällä nyt yläoikealla taidan katsoa just, että ei ole hirveän paljon valueta pöydästä, varmaan paistikkaampiakin NL20 pöytiä löytyy, että lähtee varmaan tuo yläoikean pöytä vaihtoon tuosta aika vihaaseen. Ja kyllä haidon pöydän paisti, mutta tuossa Denies Blind justiin tuolla alavasemmalla, niin tää katsoa, että käykö se jollain parvekeröökillä siellä vai mitä tekee, että tää lähti tuosta pois ja Faystarsia vastaan 100 pinnaa lähtee tuosta avauksen plaanilta, että kaveri pelaa tasaamaan hanskansa ja sitä on hyvä körmyyttää tuossa niin pitkään, kun se antaa myöden. Ja siellä on yläoikealla samanlaista asiakasta, että tuo voisi avaa tuon akka 4 enituun tuosta, että
Toki sitten buttonilta ja positiosta paljon mieluummin lähtien. Sirkusta oottelisi, että tulee vastaryöstämään aika aktiivisesti tuosta, mutta ei tällä kertaa ainakaan tehnyt sitä. Olisi ollut aika vaikea pelata tuo S10 vastaan. Olisi ehkä pitänyt kääntää se 4-bet bluffiksi tai sitten kipata suoraan. Flatista en oikein hirveästi tykkäisi jollain S-romuoffarilla, että Kalle Akka alaoikealla valuena sisään ja jos Optimax painaa, niin saattaisi jopa pelata stackeista tuota stackikokoa vastaan. Tuo floppia aivan hirviä ja tuo toki tekee donkkaa tuo Arigold tuolta, niin helpon kipiin tekee meille, että kaveri ei donkkaako tyyli jotain 9 pinnaa tuossa, niin ei se niinkö silloin vähintään joku S9 suitti siellä tai sitten parempaa värinveto ylikorteilla, jotain semmoista, niin ei siinä ole niinku mitään syytä jatkaa tuossa kädessä, että helppo kippi. Nyt tuo alavasemmankin pöytä näyttää siltä, että siellä on aika paljon tuommoista niittiosastoa paikalla, niin sieltäkin pöytää vaan vaihtoa. Tuossa vois tuossa on niinku se ongelma tuota Optimaxia vasta, että tuon vois toki flattäätä tuon Kongi 9 suitin, mutta kun ei ollut positiota, niin se on ehkä helpompi tuota vastaa sitten niin kippaa ja ottaa parempaa spottia. Mut varmaan pystyisi kannattavasti pelaamaan jonkun Kongi 9 suitinkin tuota vastaan. Tuossa on tuo 96 suitti, blind vastaan blind, niin ois kyllä voinut reissaa preflopilla. Kaveri on ihan kivi, niin pakko antaa sille no ehkä vähän vaikea suhtautua, että miten tämmöiset kivet sitten reagoi jotain, niin kun ne limppaa, niin kippaako ne vai onko ne sitten puskemassa kylkeen vai mitä ne on yleensä tekemässä, että niillä on yleensä niin vahva range muutenkin, niin parempi ehkä pelaa tuommoinen flopin kautta ja katsoa mitä tehdä, että tuossa on niin paljon vetoja tuossa pöydässä, että varmaan tuu floattaamaan ja lyömään turneilla vihun pakkaa aika useasti. Että se olisi ehkä semmoinen plääni tähän käteen sitten, niin kuin näin jälkikäteen katsottuna, niin tuommoinen pohjanappi ei käytännössä piittaa siltä mitään muuta kuin jotain värivetoa ja S-height, muut vastaavat, niin uskoisin, että jos me flattaan tuo flopin, niin se on aika vaikeuksissa sitten tehdä millään muilla kuin kärjillä. Se ei oikein tiedä mitä vedoilla tehdä turnilla sitten, että painetaanko toinen piippu vai mitä tehdään, että varmaan tuossa on flatti ihan ok. Jos runnataan tripsit, niin se yleensä joku kärjät ylipallaa aika makiasti tuossa sitten, että turni akka ihan ok stabi-kortti, jos se sököttää tuohon, että siitä vaan potti alas. Ei tarvi lyö minun mielestä kauheankaan paljon, että tuommoinen, no tuo oli aika reipas, vähän reilu puoli pottia, niin irtoaa kyllä, että tuolla Faystarsia vastaan avasin niin siis avasin Kutoffista tuon Akka 10 offari ja floppi tulee tommonen pariutunut pikkufloppi, niin
päätän tuossa C-petata. Planina on sitten parelo ja useita turneja tuota vastaan, koska jos se flättää tuosta tuon flopin, niin sillä on aika paljon taskupareja siellä, mitään 2X:iä sillä tosi harvoin on, että jotain S2-suitteja ehkä, mutta niin nyt kun se tulee kylkeen, niin ei tos voi mitään, että se on helppo kippi vaan tuossa. Mä oikein jaksaa uskoa, että sillä hirveän usein tuossa pillikään on. Eikä meitä edes piitata sitä pilliä, että jos se pillittää jollain, niin sillä on varmaan joku SH siellä. Että toki se varmaan menee sitten kylkimyyryllä pakkaan, mutta repataan kyllä niin kapeita tuossa, että ei siinä vaan kannata painaa kylkeä. Että vaikea sitten toisaalta tuolla FaceStarsilla sanoa, että millä se reissaa tuossa, että en uskoisi, että se jollain paatilla lähtee reissaamaan tuota floppia, että saattoi kääntää jonkun 7-8 parin tavallaan pilliksi. Tai sitten se haluaa vaan tuo poti alas siinä vaiheessa. Toki sillä nyt saattaa olla joku paattikin siellä. Mistä noista koskaan tietää. Mut joo, näiden videoiden aikana on tullut tosi paljon potteja, joita on tullut pelattua aika huonostikin, että ei tää huonosti runnaamisella ainakaan selity tämmönen kuoppaaminen, että kyllä tässä on painettu aika epäoptimaalista peliä hyvinkin useassa paikassa, että sieltä ne kuopat suurimmalta osalta selittyy. Täällä tulee sitten ihan ok spotti squeezaa minun mielestä tällä Kalleakka offarilla. Toki tykkäsin, että tää olisi suittari, mutta ei näitä spotteja aina pysty valittamaan. Että ensinnä mä tiedän, että FaceStars ei tule ikinä 4 pettaamaan täältä laitisti. Jotenka jos me 3 squeezataan tässä, niin me ei 4 pettiä tulla saamaan kuin Nutseilta. Nutseilta tää Kid Battle painaa 4 pettiä 7,5 pinnaa. Ja täällä on ihan totaalinen paistin Deros 40 ppn kanssa täällä flättäämässä, että mulla on ihan ok, jos mennään tätä 40 pp vihua vastaan preflopilla vaikka katki. Me ollaan aika usein flipissä jotain taskua vastaan. Tää Kid Battle kyllä ehdottomasti kippaa 3 petteihin niin riittävän usein, eli yli 70 pinnaa, niin tässä on kyllä minun mielestä ihan hyvä paikka painaa kylkeä. Että olisi voinut tehdä paljon pienemminkin, mutta tässä on nyt se, että mä varmaan painan tuon potin mieluummin just tämän paistin takia tässä, eli jos se nyt on tekemässä yhtään mitään tuohon, niin me ollaan pot committed tuossa, eli nyt potti on 8 taalaa tuossa flopilla ja vihulla on 5 taalaa takana, niin ihan tyhjää painaa tähän jotain puolta pottia, että samaa soveta suoraan, mutta tuolla sitten saadaan instareadit-kaverista, että mikä on miehiä, että ei kukaan flättää 40 pptä niin preflopilla ja on järjessään tuommoisessa spotissa, että sitten puolta stackia kippaa sitten yhtään millään, että toki tuo on ihan karmea tuo floppi sen taskuparille tai suittarikonnektorille, mutta anyways, niin ei sen olisi ikinä pitänyt taskuparia tuolleen pelata tuossa spotissa, että ihan täys asiakaskaveri on. Täällä on sitten vähän on minun mielestä ihan helppo kippi vastaan, että saattaisi jopa
suittinakin kippaisin pois, että ei tämmöiset paistit availe tuolla kovin löysästi, mutta jatketaan tästä sitten seuraavalla osalla.